No niin, tervetuloa mukaan. Tänään me sukelletaan aiheeseen, joka on ihan kaikkialla meidän ympärillä, mutta jota ei ehkä tule ajateltua joka päivä. Puhutaan siis kulttuurista, ja erityisesti siitä sen supersuositusta serkusta, joka pyörii meidän soittolistoilla ja ruuduilla, eli populaarikulttuurista. Onko ikinä pysähtynyt miettimään, että mitä yhteistä on sillä sun lempileffalla, sillä yhdellä biisillä, joka soi repeatillä, ja sillä hauskalla meemillä, jonka just laitoit kaverille? No, vastaus on se, että ne kaikki on osa populaarikulttuuria, ja ne kertoo meistä ja meidän ajasta paljon enemmän kuin ehkä uskoiskaan. Aloitetaan ihan perusteista, eli ennen kuin päästään kiinni siihen, mitä on populaarikulttuuri, meidän täytyy ymmärtää se isompi kuva. Ajatellaanpa kulttuuria vähän niin kuin maisemana, jossa me kaikki eletään. Se on se maaperä, ne joet ja vuoret, jotka muovaa meidän kaikkien polkuja. Ihan virallisesti sanottuna, kulttuuri on kaikkien niiden jaettujen juttujen summa, jotka tekee jostain porukasta tai yhteiskunnasta just sen, mikä se on. Se on vähän kuin sellainen näkymätön liima, joka sitoo meidät yhteen ja antaa meille yhteisen tavan nähdä maailma. Ja kun tätä isoa juttua aletaan purkamaan osiin, niin huomataan, että eihän kulttuuri ole mikään yksittäinen asia. Se koostuu kielestä, jota me puhutaan, laista, joita noudatetaan, taiteesta, jota me luodaan, ja jopa niistä ihan pienistä rituaaleista, kuten vaikka aamukahvin juomisesta. Nämä on kaikki niitä kulttuurin rakennuspalikoita. Mutta miten tähän maisemaan sitten syntyy jotain ihan uutta? Jos kulttuuri on se laaja, ikiaikainen maisema, niin populaarikulttuuri on vähän kuin sellainen vilkas, eleväinen suurkaupunki, joka nousi kartalle aika vasta äskettäin historian mittokaavassa. Se on moderni ilmiö, jolla on ihan oma tarinansa. Puhutaan ajasta ennen teollista vallankumousta. Silloin kulttuuri oli enimmäkseen paikallista. Se periytyi sukupolvelta toiselle ja oli tiukasti sidoksissa pienen yhteisön arkeen. Mutta sitten tapahtui jotain aivan mullistavaa. Teknologia alkoi yhdistää ihmisiä tavoilla, joita ei ollut koskaan aiemmin nähty. Tämän kehityksen voi nähdä tosi selkeästi. Kaikki lähti liikkeelle kirjapainotaidosta, jonka avulla tieto levisi ihan uudella tavalla. Sitten tuli radio ja televisio, jotka toi äänet ja kuvat meidän kaikkien koteihin samaan aikaan. Ja lopulta ysärillä internet räjäytti pankin. Se antoi kenelle tahansa mahdollisuuden sekä kuluttaa että luoda kulttuuria. Ja tämä kaikki loi pohjan sille massoille suunnatulle populaarikulttuurille. Mutta tämä massakulttuurin nousu ei todellakaan tapahtunut ilman draamaa. Itse asiassa se synnytti yhden 1900-luvun suurimmista kulttuurikiistoista, jaon korkeaan ja matalaan kulttuuriin. Yhtäkkiä alettiin ajatella, että on olemassa jotenkin parempaa ja huonompaa kulttuuria. Tässä on se homman ydin. Korkeakulttuuria, kuten klassista musiikkia tai oopperaa, pidettiin eliitin juttuna. Sen arvo nähtiin sen monimutkaisuudessa ja ajattomuudessa. Populaarikulttuuri taas. Se leimattiin massojen viihteeksi. Se oli kaupallista, yksinkertaista ja nopeasti ohimenevää. Tällainen oli siis se perinteinen, aika hierarkkinen näkemys. Ja erot oli tosi selkeitä, ainakin paperilla. Korkeakulttuuri oli suunnattu sivistyneelle eliitille ja sen päämäärä oli taiteellinen itseasiarvo. Populaarikulttuuri taas tavoitteli suurta yleisöä ja sen tavoitteena oli usein viihdyttää ja myydä. Ja tämä jako oli siis todella voimakas ja sen kaikuja kuulee kyllä vielä tänäkin päivänä. Okei, mutta miksi tällä kaikella on sitten mitään väliä? Miksi meidän pitäisi välittää leffoista, musiikista ja peleistä muutenkin kuin pelkkänä viihteenä? No, siksi, että populaarikulttuuri ei ole vain peili, joka näyttää millainen yhteiskunta on. Se on myös moottori, joka aktiivisesti muokkaa sitä. Ja jos puhutaan voimasta, niin puhutaan tietysti rahasta. Globaalien viihde- ja mediamarkkinoiden arvo on yli $2 biljoonaa. Siis se on aivan käsittämätön summa rahaa. Tämä ei ole enää mikään pienen piirin harrastelu, vaan yksi maailman suurimmista talouden aloista. Ja se vaikuttaa kaikkeen, työpaikoista politiikkaan. Mutta se vaikutus on paljon syvemmällä kuin pelkässä rahassa. Populaarikulttuuri muovaa meidän identiteettiä. Mieti vaikka, miten joku musiikkityyli inspiroi pukeutumista. Se luo yhteisöjä, kun tuhannet ihmiset fanittavat samaa sarjaa. Ja mikä tärkeintä, se sekä heijastaa että vahvistaa yhteiskunnan arvoja. Mietipä, miten elokuvat ja TV-sarjat käsittelee vaikkapa perheen, rakkauden tai oikeudenmukaisuuden teemoja. Joten mihin me ollaan sitten menossa? No, se vanha tiukka jako korkean ja matalan kulttuurin välillä tuntuu nykyään jo vähän hassulta. Ollaan selvästi siirtymässä ihan uuteen aikakauteen.
Ja tämä lause kiteyttää nykytilanteen ihan täydellisesti. Kuka enää voisi vakavissaan väittää, ettei joku moderni videopeli voisi tarjota syvällistä tarinaa? Tai ettei suosittu TV-sarja voisi herättää enemmän yhteiskunnallista keskustelua kuin ooppera? Ne vanhat rajat todellakin hämärtyvät koko ajan. Ja tämä jättääkin meidät tosi ison kysymyksen äärelle. Kun kuka tahansa meistä voi luoda ja jakaa sisältöä, ja kun eri taidemuodot lainaa jatkuvasti toisiltaan,